Tervetuloa virtuaalisille hammaslääkäripäiville. Tavallisesti olemme messukeskuksessa. Tänä vuonna löydät tuttuja elementtejä tältä virtuaalialustalta. Luennot, näyttelyt ja avajaiset. Olet nyt tapahtuma-alustan aulassa, jonka kautta pääset liikkumaan salien välillä ja kysymään yleisiä kysymyksiä chatissa. Luentosalin esitys käynnistyy, kun klikkaat play-painiketta. Luentosalin chatissa voit kysyä luentoaiheeseen liittyviä kysymyksiä. Seuraavaan luentosaliin ja näyttelyyn pääset aulan kautta tai luentolähetyksen yläpuolella olevasta valikosta. Virtuaalinäyttelyssä voit tutustua alan yrityksiin ja katsoa tarjouksia. Tapahtuma-alustan lisäksi käytössäsi on myös tuttu mobiiliäppi. Siellä voit luoda suosikkiohjelmasi, tutustua luennoitsijoihin ja katsoa materiaaleja. Lataa Eventoksen mobiiliäppi omasta mobiilikaupastasi. Tutustu rohkeasti alustaan, ole utelias ja ota kaikki irti virtuaalitapahtumasta.